Moi vaan kaikille, meikäläinen on Master. Moikka meitsi, on Torttu 133337. Ja tänään me pelataan Bridgesi. Otiks sä sen, mä en kuunnellut tarkkaan, otiks sä sen Minerkit? Joo, mulla on Minerkit, ja mulla on tää mun vesisadepilvi tässä mun. Okei, okay, nice. Nice. Sittenhän tää menee vallan mainiosti. Täällä vaan puustastaa vettä, kato. Mä tarvitsen Ironia, nyt ei ehdi, sori, vaan juttelemaan. No anteeks paljon. Anteeks, että häiritsi. Täällä olis timanttia. Mitä? Peitä se jollain puulla. Noin. Nyt me tarvitaan nopea ironia, hakkaa äkki ironia. Mä teen tässä crafting pöytää vaikka tota. Okei, mä hakkaan meille tarpeeksi uuniin. Me tarvitaan nopea 3 ironia jostain. Joo. Löydy. Ei löydy. Oh, nyt tulee rajat vasta. Oh god. Mä laitan tohon crafting pöydän kato. Me tarvitaan tää. Kukaan ei tiedä, että siinä on timantti. Tota, mäkin lähetti ironi. Okei. Okay. Mä löysin vaan kultaa, se ei ole ironia. Nyt ei ehdi tehdä soihtyäkään, koska pitää löytää ironia. No nyt ei pysty. Noni, mä löysin. Mä etin kuoli. Mä otan vaan 3 tästä näitä ironeita, koska nyt pitää olla nopea vaan. Joo. Tota. Come on, miksi mä otin tän mun vesisadepartikkelin tänne? Mä en näe yhtään mitään, kun tää pilvi on tässä. Ei ollut vörtti. Siis tätä ei voi poistaa kesken pelin kai. Have fun, mate. Yes. Mut onneksi ei katsoji haittaa, koska sä et kumminkaan kuvaa tätä. Niin, totta. Mut se häiritsee mua itteeni. No ei, ei ketään nyt sinun fiilikset. Kiinnosta. Anteeksi kovasti, tietenkin kiinnosta. Tota. Oliko sulla sitä ironia? Ihan koitut, vielä yksi pitää sulatella, että mä saan ton. Joo. No hoidappa kuule se. Mä etin omat ironit sillä aikaa. Meitsi hoitele. No niin, nyt on tarpeeksi. Timanttipikkiin. Timanttipikkiin. Ironpikkiin. Montakohan tässä on näitä timantteja? Toivottavasti aina. 3, toivottavasti. Uno, dos. Ei ollut kuin dos. Voi hitsi. Jos löydetään nyt yksi vielä, niin sit saadaan. Tai me saadaan vaan miekka toiselle parhaan tai huonommassa tapauksessa. Niin. Mä voisin tehdä noita soihtu, jos sä haluat. On mullakin, mä hakkasin okay. Jo. Joo, meitsillä on varaa. Oho, äijällä on varaa. Joo, vara-avain, he. Top kek. Noniin, siitä track, tuolla on ironia. Noi. Hoi, kato, mäkin löysin ironia, täällä oli pimeässä tunnelissa. Hei, mä löysin sen mun, se taitaa itseasiassa, eikö se mä tiedä. Niin, sä varmaan jätit itseasiassa yhä ironia tähän, kun mä katsoin. No jos se oli sitä samaa tunnelia, mitä se meni. Se oli just tää sama tunneli. No joo, mä jätin siihen. Jep, huomasit. Tähän oli kaivettu, jätti vain yksi airon tohon tien päähän. Sattumaako? Tuskinpa. Usko. Me saadaan kyllä niin helposti kummallekin full airon, koska kerrankin kummallakin on minerkitti, kun mä pelaan tätä. Yleensä vaan mulla on. Juu. Paljon sun noit gemei tällä servulla? Ei hirveesti. Mulla on 41 tonni. Onko mulla on niinku jotain, en mä edes tiedä, tarpeeksi. Mä oon vähän tiedätkö, mä oon grindailu, niin mä oon kattonut jokaisesta minipelistä helppoja achievementteja, mitä suorittaa. Ei tee, kun mä pelaan diskuisella, niin ne niinku ei mene edes mun tilille. Ai jaa. Sillä mä pystyisin tekemään niin paljon chest openingia, jos mä haluisin silleen, että mä vaan diskuisaan uudestaan ja otan ne 30 000 gemiä. Ai pystyisit. Joo, pystyisin, mutta ne kaikki jututkin, mitä mä openin, no, tai saisin siitä avauksessa, niin nekin menis sit niille diskuiseille. Diskuin saat mun nimelle, kato. Tuliskohan mulle kolikot? En tiiä. Mä en ihan tarkkaan tiedä, miten se toimii, mutta... Okei. Okay. Ruvetaan testailemaan. Niin. Abusataan systeemi. Näin. Joo, jollain on timantti pikaksi tuo. Ui umpe, se on vienyt meidän timantit. Niin jo. Kaivat sä täällä ylös alas vai kuka tää vetää tämmöstä ihan outoa reittiä? Mä kaivan vähän sinne tänne, kun mä katsoitte räkkäilleen tätä ironia. Aa, no sit oli varmaan sun reitti tossa äsken. No mulla on kohta niinku jo tarpeeksi full ironeihin. Juu, mäkin tässä niinku ottelen tätä ironia tältä uunista. Tuhlasin mun räkkäyksen just siihen, kun mä olin vaan unohtanut yhdestä kohtaa ottaa ironin, niin... Sen sijaan, että olisin löytänyt kokonaisen uuden iron suonen. Suoni. Suoraan suoneen. Hei nyt ei, lapsiystävällisyys lentää kohta ikkunasta ulos. Suoraan suoneen kuule kaiveta. Mutta loppuu kohta, oho, siitä tulee beissi vasta. No iron ore. Näin ei oo ikinä käynyt. Ai ei. No iron ore mulla found. Mulla käy useasti. No ehkä... Okay, tässä mopissa mä en kyllä ihmettele, mut siinä... Ehkä mä träkkään ne väärissä kohdissa. Niin, onko se teitsi on siellä? Meitsi menee vähän tänne päin.
Älä tuu poika tänne mun apajille. Ennen. En mä niin ilkeä olisi. Nää on minun suonet. Kuka tää on? Ui joku. Nyt ollaan muuten niin alhaalla, että kohta pudotaan maasta läpi. Se ei tässä mopissa kannattaa pelata sillä siftillä. Joo. Joku trollaa mua. Joo, kannattaa varoa. Täällä on aika monta suomalaista tässä meidän kanssa samassa pelissä. Mä en tiedä, onko sulla ei varmasti chatti päällä. On mulla, mutta mä en keskity yhtään siihen. Aa. No mulla on aika. En mäkään normaalisti, kun mä kuvaan niin keskity, mutta nyt mulla on aikaa lukea sitä. Niin. Timantti! Kaksi. Nois. Kannattaakohan meidän ees alkaa näppärää? Mäkin löysin timantti. Okei, no sit meidän ehkä kannattaa tehdä pikakse. Mä löysin kaksi timanttia. No onko mä kyllä... Mulla on enää ei tota noin... Pikakse. Mä saan itselleni miakan kumminkin tehtyä tästä. Okei, okay, no joo, mä siis mun pitää vaan löytää yksi timanttisuoni, niin mä saan tota noin... Joo, mä teen itselleni ton pikaksen. Jep. Ja sit mulle jää yksi ylimääräistä. Jep. Mä väs meen tästä kolosta, sit mä meen... Selvä. Tässä mä olen varma, että tästä mä löydän timanttia. Ai. Mä löysin itse asiassa. Selvä homma. Sitä tulee aika usein, että no diamond... No niin siitä niin, nice. Oli vörtti. Hyvä. Nyt sait jo omat timantit takas vai? Joo. Tänne nyt mulla on... Oliko sitä ironia paljon? Joo, jotain 20. Kyllä mulla on fulleihin tarpeeksi. Itsellesi vai mulle? No, mä löysin just aika ison suoneen, että on mulla vähän ylimääräistä. Okay. Mitä paljon sulla sitten on sitä? No, mulla on 6. Mä tässä skannailen sitä tällä hetkellä. No mä en oo ehtinyt... Tai mä en oo skannaillu sitä tässä hirveästi. Mä vasta nyt aloin skannailla sitä. Miksi? Ei minä en saanut sitä pikaksia niin nopeasti kuin sinä. Miksi et vaan kysynyt multa? Ai mä luulin niinku, että sä oot löytänyt peti-ironia. No ei mä nyt niin paljon. Olisin nyt kysynyt multa, mä olisin voinut vaan heittää sulle sitä ironia. No en minä kehannu, minä hankin ite omat resurssin. No joo. Ihan mitä minä olen haluaa. Suomalainen mies, minä en kysy apua. No joo. Minä pärjään omillani. Enkä varmasti mene bussissa istumaan randomin vielä. No en varmaan mene. Mut sit kun random tulee mun viereen, sit mä oon ihan hiljaa. Niin. Nyt ollaan vaan silleen akvardisti siinä. No, mulla olisi 5 timanttia, mä halusin löytää vielä yhden. No mulla on 14 ironia. Joku trollas mua. Putosit sä? Joku hakkas tota noin... Mun no alta. Niin. Toi on niin perus. Tän takia mä vähän niinku vihaan tätä mappia. Toi on... niinku, ketä ees tekee tota? En mä tiedä. Multkin siis oikeesti, mä pelasin toi Roninkaan, niin siltäkin hakattiin blokki alta. Mä olin sen vieres, niin joku äijä vaan tuli hakkaa sen. Joo, se multa vedettiin just äsken. Sinne meni timanttipikkiä, timanttia ja kivasti ironia ja... Niin, hauska peli. En kyllä välillä ymmärrä ihmisiä. Oli kyllä hyvä peli, hei jätkät. Nyt mulla, on tässä aika vähän aikaa vaan etsiä tota noin uutta. Tota noin lisäaironia, koska en mä saa fulleja nyt, ja mulla meinaa oli invissä silleen mukavasti. Ja kun mä olin laskenut sitä varaa, että mä saan niitä timantteja. Niin. Ja nyt ei, jos sullakaan nyt ei varmaan hirveesti sitä ironia oo, niin... No, 17 mä mainailen tässä koko ajan lisää. No joo, mä en varmaan jaksaisi tehdä enää iron pikaksi. Koska sinne vaan menee sit tuhlaa, mä teen mieluummin... Onks sul puuta? Mä voisin ottaa pari kepit. On mulla puuta. Mä oon tässä meidän uunilla. Ootan nyt, kun mä ihan hukas täällä tunnelistossa. Kyllä mä sen ymmärtäisin, jos niinku mulla olisi... Mä oon tässä, jos mulla olisi tuberankki päällä ja joku olisi tehnyt on. Mut ketä niinku tekee ihan randomille ihmisille tolleen? Siis en mä tiiä. Siis vois eks vaan se... reporttaa tommoset äijät. Mä en edes nähnyt, et ketä se oli, mut eiks siitä niin vaan niinku mene tiimin mahdollisuuksiin voittaa? Tää on kumminkin tiimi, mikä tää voittaa. Patukka antoi sulle ironi. Oho, no... Patukka kielpaa. Hoiti. Tällä kertaa mä kyllä otan ihan ilomielintä vastaan, koska mua trollattiin, mutta normaalisti mä en haluaisi näitä lahjoituksia. Siis toi oikeesti jotenkin, en mä ymmärrä noita äijii. Mut siis siinkin, kun me pelattiin Roninkaan, niin me nähtiin sen nimi, mutta ei kukaan jaksa jotenkin reporttaa sitä. No joo, mä ainakin mä saan ton, no joo, kiitos Patukka, sun takia mä saan nyt tän Iron Fullit. No joo, nyt oli kyllä ihan kiva, että annettiin, mutta normaalissa tilanteessa en olisi halunnut. Mulla on mun uunissa, mulle tulee 2 ylimääräistä, tarvitsetko? En mä usko. Okei. Okay. Sillat tulee 30 sekunnin päästä. Joo. Mä hakkaan nopeasti vähän rakennusblokkeja tästä vielä, koska mä ehdin. Joo. Meitsi hoitaa. Tai sä hoidat. Tai siis... Patukka hoitaa! Me voitais lähteä tonne spawnille päin. Joo, oota. I need my iron. Sulla oli jossain eri paikassa sulamassa.
Ei kun ne on tässä sun vieressä. Ah, okei. Okay. Tässä uunin päällä mä smelttaan ne tässä. Okei, okay. No mä oon nyt täällä pinnaa sitten. No niin, sillat alkaa tippumaan. No joo joo joo, ei mulla sulanu muu... Tonne, tonne midiin ei sit kannata suoraan lähteä. Tässä mapissa. Kannattaa lähteä vaan tappaan toisin. Nyt jos meidän koko tiimi vaan lähtis tappaan noita sinisiä, niin... Jos sinä, herra, hätähousu, odottaisit nyt hetken, kun nämä mun ironit sulaa. Mä tein just toisen uunin näitä kanssa. No ei, kun me ollaan jo täällä hyökkäämässä. No hyvä. Meitsi teki armorin. Mä oon saanut kypärää vasta valmiiksi sen jätkät. Äijät menee jos... No niin, me tapettiin jo yksi jätkä. Täällä äijät... on joku tyyppi, kelle ei oo armoria. Siis äijät vaan menee siellä, mä en oo edes valmis vielä. No mä sain timanttimiä kai joltainkin, että mä tapoin. Ketä on sininen? Sinä oot sininen. Minä oon. No niin, me vaan teurastetaan. Me taidettiin teurastaa melkein kaikki siniset, kolme vielä jäljellä. Mä oon jonttumasterin kaa täällä meidän luolas vielä väsäilemässä. Eikö se oo vähän tylsää? Ai. Tota... Noni. Noni, me löydettiin jotain mun armoren tyyppejä täältä näitten sinisten maan alta. No juu, tota... Kato! Juu. Täällä on sininen meidän saarella, kuoli. Oli vai? Joo, siihen se kuoli. Rekte. Hetkinen, mihin? Tuolla oli joku sininen, koitti sniikkailla, niin sit se tippu... Se koitti tähän niinku meille trappia, että me tiputtais voi, niin sit se tippu itse sinne. Tota... Ootteks te nyt missä? Sinisten saarella ollaan just tulossa tänne näin. Tota, aha, hyvä. Hei, onks sulle heittää jotain housui mulle? Sä oot siinä. On. Tuommoiset. I need my pants. Mä en ehtinyt tehdä. Oh, tuolla keskeltä ammutaan. Mä en tiedä, että sä ehtinyt tehdä mitään housuita, kun äijät oli niin hätäsi. Onko noin vihreät on kyllä ottanut aika hyvin ton haltuun ton saaren tuolta? Toi yks on... Oh, ei. Pääs karkuun. Mulla lakailee vähän taaksepäin. Hei, nyt käydään täällä vihreiden saarella. Täällä on täällä näitten niin luolassa on tyyppejä. Jep, siellä on kaksi. Oksat tulossa? Olet. Onkohan niillä kamaa? Ne tulee tuota toista kautta, ne tuli toista kautta ulos. Joo, ne näki, että ne tullaan. Niitä alkoi heti pelottaa. Jep. Ne on niinkun... Aa, ne on... Oh god. Ui, joku, niillä on hyvä armorit. Mä oon täällä alhaalla. Ei, toi yksi putos. Missä sä oot? Mä oon tulossa täältä ylhäältä. On, onks nää, ai niin, me oltiin keltaisia, hyvä. Joo, no kyllä te nyt saatte sen tapettua, te sitä jahtaa varmaan kymmenet tyyppiä. Rekt. Noi. Sit noi punaiset on vissiin omalla saarella ja vihreät on keskellä. Okei. Okay. Tossa tulee yksi vihreä. Käydään tappaa. Miks se niinku tulee? Se meni hyvin. Ei vai. Tuolla, onko, noi on rikkonut noi saaret tosta noin. Tai siis noin sillan. Joo. Ei, noi on muutenkin linnottautunut tosi typerästi, et sinne ei just vaan mennä. Varo! Varo! Mitä noi? Oh, ne on niinku Ender, se on joku achievement-kitti vissiin. Se on se kitti. Jukra, toi on muuten kunnon OP-kitti. Nyt tää muuten itseasiassa on, no joo, meidän kannattaa vaan kiertää jotain toista kautta. Okei, okay, toi urhea mies kuoli. Tosta vois päästä tota siltaa pitkin tai jotain. Ne on vaan linnottautunut aivan liian hyvin tonne. Pitäskö mennä tuota siltaa pitkin? Ei me, siis näiksä mitä sille yhdelle tyypille kävi? No mut kato! Tää pitää rakentaa tälleen mun... turvalliseksi. Ui. Niin, no joo, mut siis mä meinän, että noihän ei katois koko ajan tehdä. No kyllä mä uskon, että ne aika tarkasti. Kun ei ois ottanut tuolta tuota siltaa pois, mistä tonne mennään. Hmm. Oo, varo! Joo, kyllä mä oon, no joo, rip. Tää on, no nyt ne pelaa kyllä aika fiksusti, mut samalla tosi nyssösti. Nyt vois mennä. Joku räjäytti dynamiittia siellä sisällä. Hei, tästä tulee vihreä. Nyt mennään sinne. Mennään vaan. Noni, tää on meidän tilaisuus. Mä en uskalla hyppää tota. Oi perkele. Mä oon täällä keskisaarella kans. Ne on tuolla ylhäällä. Niin joo. Miten me päästään sinne? Meidän pitää rakentamalla varmaan. Ui. Au. Onks toi vihollinen? Se on vihollinen. Niin on, se tippu alas. Aa, mä kuolenko? En kuollutkaan. Op, nice. Onks siellä ylhäällä vielä joku? Mun mielestä se oli... Oh, joo, siellä... Aa, se tuli siihen alas, se yks punainen. Oho! Olisit sanonut... No joo, mä sain sen tapettua silti. Siellä ylhäällä on vielä kaksit kyttäämässä. Aa, kaks. No mä oon enää... Mä oon viimeinen meidän niin tiimistä. Niin joo, mä tiiän. Siellä on kaks vihreät kyttäämässä. Sitten putos mä... toinen, sun takana toinen, täällä on seuraa sua. Okay. No voiko, onks sä tosissaan mulla lagas? Aa. Mulla lagas, niin mä tipuin sen takia. Sä voit katsoa tää mun videolta, mulla bugas silleen taaksepäin, niin mä kuolin sen takia. No huhu.
Simina niin varmasti olisi saanut osuutta. Siinä mä olisin tapellut sitä vastaan, kunhan mä olisin päässyt tähän turvalliselle osalle. Mut ei, kun se päätti lagata mut taaksepäin silleen, että se sai osuttua mä vähän siis sivusta. Siis mullakin niinku peliaikana lagas pari kertaa taaksepäin tää matsi sille jotenkin oudosti. Joo, tää tekee, kun tässä on tosi tarkka toi anti-fly. Joo, täällä yhden vihreä käy. Mut toi oli niin epäonnekas. Niin oli, mut ne pelas kyllä tosi viisaasti, ne käytti sitä ja achievement kittiä se tosi hyviä. Pelas, en mä sillä sano, mut mä vaan sanon sitä, että se oli niinku tosi epäonninen juttu, että mä kuolin ton anti-cheatin takia. No niin, totta. Mut hei, oli tää nyt, kyllä tää varmaan ihan hauska oli katella. Tai en sit tiedä, oliko se hauskaa katella, pistäkää kommentteja. Ja tosiaan tää tulee pelkästään mun kanavalle, niin mun katsojat kaikkien on pakko käydä katsomassa Röpöroposen kanava descriptionista. Ja me nähdään joskus tulevaisuudessa. No, tortun kanava. Hei, me nähdään joskus tulevaisuudessa, että siihen saakka se olisi. Moi moi, moi!